Miten lento meni? Hyvin. Ei tasainen osuus, mutta siihen ei riitä niinku reuna-eksträä. Joo, varjelmesi antaa ääntä vähän. Kiitos vaan, hei. Kun tulee siihen alamäkeen vetää loppuvedon, niin se on kuin mäkihyppää ja tulisi mäkeen laskuun. Et se maavaikutus loiventaa se automaattisesti rauhoittumisesta enää irti. Joo. Mut sen saa niin nätisti siihen loppuun. Käynyt saa. Uudesolmun myötätuulessa 200 metrin umpipetää. Niin siihen pitää katsoa kyllä tarkkaan. Siihen ei ole niinku sellaista pelivaraa. Joo. Älä ota enempää. Voi leikata pois sitten. Kato. Jaha, kai sitä pitää lähteä Uttiin päin sitten. Niin. Oot se sieltä tullut? Ei, kyllä mä tulin Sulkavalta tänä aamuna. Okei. Joo, sieltä se kuuluu. Kauhea kohina on tullut 2-3 minuuttia Oscarolta, eli Uniform 687 Lappeenrannassa rullailee Charlie. No 687 siirtyy kiitos vielä 24 ja välitön lentoon lähtö ja kohti Uttia.